Moi. Koska mä oon markkinoija ja mukana Suomen tubettajatärjyn toiminnassa, niin mä saan aika usein sellaisia yhteydenottoja, että voisiko mä auttaa välittämään tubettajan johonkin tapahtumaan, tai miten sitä tubeyhteisöitä voisi lähteä tekemään, mistä niitä tubettajia löytää. Ja vähän hankala rako sille, että mä oon oikeasti väärä henkilö vastaamaan näihin kysymyksiin, koska Suomen tubettajatärjyn tehtävä ei ole olla niinku tubettajien välittäjä johonkin kaupallisiin yhteistöihin, vaan me järjestetään tubettajille itselleen verkostoitumis- ja kouluttautumistapahtumia. Mutta koska mä olen ollut sekä ostamassa vaikuttajamarkkinointia, että tehnyt vaikuttajamarkkinointia itse, niin ajattelin, että voimme nyt jotain aiheesta varmaan kuitenkin sanoa. Ihan ensiksi markkinoijan kannattaisi miettiä, että miksi hän on nyt tubettajia etsimässä. Mitä on ne tavoitteet ja toiveet? Nimittäin jos mietitään sitä, että markkinoilla olisi vaikka vaihtoehto tehdä itse mainosvideo ja sitten ostaa sille niin kuin jostain somekanavista jakelua. Niin voi vaikka miettiä, että mitä semmoisen videon teettäminen ammattilaisella plus ne somejaot tulisi maksamaan, kun miettii, että mitä siihen tubettajayhteistyöhön vaikka haluaisi varata, jos nyt on sit puhe tämmöisestä mainossisällöstä. Jokuhan voi nähdä tubettaja vaikka yhtenä mainoskanavana muiden kanavien joukossa, jolloin silloin pitää miettiä semmoisia asioita kuin onko kohderyhmä oikea, onko tämä tubettajan aihepiiri ja se hänen olemus semmoinen, joka mätsää hyvin sen oman mainostettavan jutun kanssa. Sitten voi miettiä niin kuin yleensäkin sitä, että no miten mitataan sitten, että päästäänkö tavoitteisiin, mihin mainoksella niin kuin vaikka ohjataan niitä kävijöitä, katsojia. Miten yleensäkin katsotaan ja mitataan sellaisen, jos nähdään niin kuin mainoskanavana se tubettaja, niin miten semmoisen yhteistyön arvo mitataan. Joku toinen voi taas sitten ajatella, että tubettaja on tärkeä sen takia vaikka, että sieltä voi saada oivaltavaa sisältöä, joka puhuttelee sitä kohderyhmää. Sellaista sisältöä, jota ei ehkä itse osaisi lähteä tekemään. Jolloin silloin täytyy arvottaa sitä tubettajaa nimenomaan siitä näkökulmasta, että hän käsikirjoittaa, hän tuottaa, hän vaikuttaa. Ja mikä on tällaisen yhteistyön hintalappu silloin? Ja todella usein siis pyydetään tubettajia mukaan erilaisiin tapahtumiin ja valitettavan usein vähän semmoisella, että ei meillä tähän kyllä rahaa ole varattu. Miksei ole? Se on kuitenkin sen tubettajan aikaa menee siinä ja sitten hänen ammattitaitoa. Mutta siis kun puhutaan tapahtumaan tubettajan hankkimisesta, niin silloin täytyisi varmistua siitä, että onko se tubettaja esiintymistaidoiltaan, heittäytymiskyvyltään semmoinen, että hän on tapahtumissa hyvä. Ja tätä kannattaa kysyä joko sellaisilta, jotka on jo tubettajan kanssa yhteistyötä tehnyt, tai sitten niiltä tubettajia välittäviltä toimistoilta, joita mä sitten linkkaan tähän videon alle. Eli kuten olen joskus aikaisemminkin sanonut, niin se, että jollakin on kivoja videoita, ei vielä tarkoita sitä, että ihminen pystyisi siinä live-tilanteessa olemaan oma itsensä ja läsnä. Että toiset meistä tykkää tehdä videoita ja toiset tykkää tavata ihmisiä ihan livenäkin, mutta ei voi niinku yleistää, että kaikki tubettajat olisi niinku semmoisia luontaisia esiintyjiä. Yksi ihan oleellinen asia miettiä ne yhteydenotto on se, että onko kyse nyt jostain kertaluonteisesta tempauksesta vai voisiko olla mahdollista tehdä pitempiaikaista yhteistyötä, koska se vaikuttaa kyllä kans kaikkeen. No otetaan se tyypillinen tapaus, että lähdetään tekemään semmoista kaupallista yhteistyötä, jossa sun tuote tai palvelu esiintyy siinä tubettajan videolla. Niin mistä sä silloin maksat? Sähän maksat silloin toivottavasti käsikirjoittamista, koska parasta tubeyhteistyötä on se, että tubettajalle kerrotaan tavoitteet, annetaan tueksi infoa siitä tuotteesta tai palvelusta, mitä markkinoidaan, mutta annetaan vapaat kädet kuitenkin käsikirjoittaa, jolloin siitä tulee tubettajan oman näköistä sisältöä, josta hänen seuraajatkin tykkää. Siitä, että sä pökkäät jonkun valmiin mainoskäsikirjoituksen tubettajalle, että hei, sano näin, niin se ei mene. Se ei ole kummankaan etu, että tulee sellaista feikin olosta, suosittelen tätä tuotetta, koska minulle on maksettu siitä sisältöä. Eli annetaan vapaus. Ja silloin sä maksat siis siitä käsikirjoittamisesta, ideoinnista, kohderyhmän tuntemisesta. Sitten sä maksat tietenkin siitä ajasta, mitä menee siihen
videon tekoon, editointiin, kaikkiin niihin somepostauksiin, niiden suunnittelua siitä vuorovaikutusta, mitä sä käyt siinä tubettajan ja hänen siinä ympärillä olevien ihmisten kanssa. Ja lisäksi pitää huomioida se, että eihän tubettaja voi tehdä rajattomasti näitä kaupallisia yhteistyötä. Et jos mietitään, että tubettaja elää sillä, se on hänen päätulon lähteensä, niin ei hän voi tehdä kovin montaa mainosvideoa kuukaudessa. Sekin pitää huomioida siinä hinnan muodostumisessa. Sitten se riippuu tietenkin ihan siitä, että kuinka kovasti sä arvostat niitä kontakteja ja sitä osaamista ja sitä tekemistä. Niin kaikki nämä vaikuttaa siihen hintalappuun. No, sitten tulee asioita, mitä sä voit markkinoijana vaatia tai sun kannattaisi pyytää jo etukäteen ja tehdä sopimusasioista. Eli pyydä etukäteen jo ennen sopimuksen tekoa dataa siitä, että minkälaisia seuraajia ja minkälaista analytiikkaa siitä tubettajasta ja hänen kanavistaan irtoa. Sä saat sieltä mahdollisesti tietää, että minkä ikäisiä, mistä päin, mistä asioista kiinnostuneita ne seuraajat ovat. Ja samaten sovi jo etukäteen siitä analytiikasta, mitä te jaatte sen sisällön osalta, mitä tuutte yhdessä tuottamaan. Sitten sovi tarkasti, että milloin julkaisu tehdään, kuinka kauan se julkaisu on esillä, koska on kuullut semmoistakin tapauksista, että mainostaja osti tämmöisen kaupallisen sisällön, ja oli tosi yllättynyt, kun se video oli kuukauden päästä kadonnut. Siitä oli maksettu kuitenkin useita tonneja. Ja sitten tubettaja ilmoitti, että ei, kun hänellä on aina tämmöinen tyyli, että kaupalliset sisällöt on enintään kuukauden esillä. Ja tästä ei oltu hoksattu etukäteen sopia. Eli sovi siitä, että kauanko, missä kanavassa, sovi käyttöoikeuksista, että mitä niille, sille videolle tapahtuu sen aikaan, kun tai sen jälkeen, kun se julkaisuaika päättyy, että onko sulla oikeus vaikka sitten sen jälkeen jotain osaa siitä jatko käyttää hyväksesi. Sovi kaikessa semmoista, että onko jotain muita somekanavia kuin Tube mukana siinä kampanjassa. Ja sitten voit sopimuksella myös sitoa Tubetta, että hän ei tee kilpailevaa sisältöä esimerkiksi. Voit vaikka sanoa kuukauden sisään tai samaan aikaan, kun tämä sisältö on jaossa, niin ei ole ehkä kivaa, että jos tubettaja tekee niin kuin 3 eri puhelinmerkistä mainokset samassa kuukaudessa. Että se on ihan ok, se on niin kuin sopimuksella sovittavissa, että miten tehdään. Ja sitten pyydä myös lupa siihen, että sä saat kuvata itse omilla resursseilla semmoista making of materiaalia, jota voit sitten hyödyntää vapaasti omissa somekanavissasi niin pitkään kuin haluat. Jotta sä voisit onnistua ja kehittyä, niin käy ihmeessä tulokset läpi yhdessä sen tubettajan tai sen tubettajan edustajan kanssa ja ota niistä oppia. Mieti, mikä toimi, mikä ei toiminut. Jos ei sulla ole tavoitteita, jos ei sulla ole tuloksia, mitä mitata, niin sehän on vaan sitten pois heitettyä rahaa, josta sä et oppinut mitään. Tai voihan se olla, että se ei ole pois heitettyä rahaa, kun tulokset on niin valtavan hyvät, mutta silti olisi hyvä tietää, että mikä toimi, mikä ei. Ja sitten se kaikista tärkein. Sinä markkinoijana olet vastuussa siitä, että kaikessa, mitä se tubettaja tai vaikuttaja tekee, niin lukee sitten se kaupallinen yhteistyö. Tai siis se kaupallinen yhteistyö on selvästi merkittynä. Ja nämä säännöt siis menee näin, että YouTubessa se pitää sanoa videon alussa, se pitää lukea videon alussa, se pitää lukea kuvaustekstissä ja nimenomaan kaupallinen yhteistyö. Ja kenen kanssa. Lisäksi YouTubessa on semmoinen oma merkki, jolla merkataan, että video sisältää kaupallista sisältöä, koska se voi vaikuttaa siihen, että miten muut mainostajat sitten haluaa ostaa mainoksia semmoisen videon ympäriltä, tai miten esimerkiksi musiikin käyttö videolla toimii. Eli lisäksi tubettaja tekee semmoisen teknisen täpään sinne, että tämä sisältää kaupallista yhteistyötä tämä video. Samoin Instagramissa pitäisi joko käyttää sitä semmoista kaupallinen yhteistyömerkkiä, jotka joillakin vaikuttajilla on käytössä, jos on tarpeeksi suosittu, tai sitten se pitäisi lukea heti siinä kuvaustekstin alussa. Ja nyt on jopa ollut vähän semmoista suuntausta, että se pitäisi niin kuin jotenkin näkyä jo siinä kuvassakin. En ole kauheasti käytännössä nähnyt, eli on vähän rajatapaus. Mä en tiedä, miten mainonnan eettinen neuvosto sellaisiin. Mä veikkaan, että tulee jossain vaiheessa huomautuksia. Eli tavallaan se kriteeri on se, että katsojan pitäisi tietää jo ennen niin kuin lisätietojen katsomista, että kyseessä on mainossisältö. Olisi hauska kuulla, ootko tehnyt vaikuttajamarkkinointia, minkälaisia kokemuksia, unohdinko mainita jonkun tärkeän asian, mitä pitäisi huomioida. Mä ajattelin, että mä ehkä teen jossain toisessa vaiheessa vähän niin kuin
sama aihe, mutta toista näkökulmasta, eli se, että miten taas sitten tubettaja voisi ajatella sitä itsensä hinnoittelua, että minkälaisia asioita siinä voi ottaa huomioon. Mutta tässä videolla niitä asioita jo pikkusen vilahti. Olisi kiva, jos pistät kanavan seurantaa. Mulla ei ihan kauheasti vielä seuraajia ole, joten ehdin kommentteihinkin hyvin vastailemaan. Nähdään. Moikka!